Kuiva silmäisyys on yleinen vaiva, jota esiintyy kaikenikäisillä. Syitä tähän on esim. Kylmä ilma, ilmastointi, tietokoneruudun katselu, ikääntyminen ja stressi. Kuivia, ärtyneitä ja väsyneitä silmiä voi hoitaa A-Focalin kosteuttavilla silmätipoilla. Nopeasti vaikuttava tuote sisältää kahta luonnollista ainesosaa, hyaluronihappoa ja silmäruohoa. Tippapullon mekanismi on ainutlaatuinen. Pullosta tulee vain yksi tippa kerrallaan, joten se on helppo annostella. Tuote säilyy jopa 6 kuukautta avaamisen jälkeen.